Toukokuussa järjestettävään kroatialaiseen kotiolutkilpailuun Smash Homebrew Competitionin ilmoitettiin sarjat, joista toinen oli Czech Pale Lager. BICP mukaan tämä 3A-kategoria verrattuna 3B eli Czech Premium Lageriin, mitä nyt normaalit Pirsner Urgellit ja Budvarin Budejovitskit on, niin tämä on niihin verrattuna niin sanotusti pöytä ollut, eli kevyempi rungoltaan, miedompi alkoholeltaan ja muutenkin raikkaampi juotava. En ole koskaan tullut panneeksi tätä kategoriaa ja sattumoisin kotipanimokauppa julkisti juuri ottaneensa valikoimaan Sladovna Bruntalin tsekkiläisen pilsnermaltaan, joten säkki sitä kaupasta ja panemaan. Vesikemia on mun käsityksen mukaan tsekkipilsnerissä aika neutraali. Ei juurikaan mitään lisäyksiä, mutta mä nyt päätin laittaa perusasiat kohdalle. Mä käytän perusvesisäätöinä tällaista 50-50-50 kalsiumkloridi ja sulfaattien osalta. Natriumia mulla on luonnostaankin vedessä, sitä mä en erikseen lisää. Helmikuun lopussa Budvarilta tuli YouTubeen tämmönen webinaari, mihin sai laittaa kysymyksiä kaikenlaista tsekkipilsnerin tekemisestä. Ja siitä kaapattuja juttuja on toiminut mulla referensseinä tässä panossa. Vesikemialla liittyen on ensimmäinen juttu, eli normaalisti mä yleensä säädän pH:n, että mäskistä saatais mahdollisimman paljon kaikki irti, mutta tällä kertaa mä jätän sen tekemättä, kuten Budvarin kaverit kuulema tekee. Mä linkkaan sen webinaarin vielä tuohon alle, jos haluatte, niin voitte käydä katsomassa, se kestää tunnin ja ihan hyvää läpyskää täynnä. Mallaspohja tässä alueessa on hyvinkin simppeli, koska kyseessä on Smash-olut, eli Single Malt and Single Hop. Mulla on vaan käytössä yhtä mallasta, eli tsekkiläisen Sladovna Bruntalin Pilsner-mallas. Sen sijaan mäskäysaikataulu on sitäkin monimutkaisempi. Tää dekoktiomäskäysohje on otettu siitä webinaarista kans, osittain vähän muokattu omaan käyttöön sopivammaksi. Yleisesti ottaen kaikki maltaat menee sisään, kun lämpö näyttää 37 astetta. Siitä mä nostan sen 50 asteeseen, mistä lähtee sitten ensimmäinen dekoktio. Kun koko mäski on ollut noin 10 minsaa 50 asteessa, mä otan laskurin mukaisen määrän mäskistä toiseen kattilaan, jota lähdetään sitten mäskäämään erikseen. Palataan siihen laskimeen kanssa vähän myöhemmin. Ensimmäinen dekoktio nostetaan joka tapauksessa tsekkiläisten ohjeiden mukaan suunniteltuihin mäskäyslämpöihin ja annetaan olla aina 20 minuuttia per porras. Lopuksi nostetaan lämmöt 100 asteeseen ja annetaan olla 20 minuuttia siellä taas. No laskurin mukaisia arvoja, jos noudattaa mäskin suuruudessa, niin pitäisi päätyä siihen, että kun tuo 100-asteinen dekoktio kaadetaan takaisin mäskin sekaan, niin lämmöt nousee automaattisesti haluttuun pisteeseen, eli tässä tapauksessa tuohon 64. Noin, sinne kaatuu dekoktiot mäskin sekaan, hämmennetään soppaa ja tarkistetaan, missä on lämmöt. Eli kun eka dekoktio on valmis, niin lämmöt nousee 64. Siinä pidetään taas 10 minuuttia ja otetaan toinen dekoktio erilleen. Alkuperäisen mäskäysohjelman mukaisesti nostetaan dekoktion lämmöt 73 asteeseen, annetaan olla 25 minuuttia ja nostetaan sitten taas kiehuvaksi 100 asteeseen, annetaan olla 25 minuuttia ja palautetaan mäskin sekaan, milloin mäskin lämpötila pitäisi nousta automaattisesti 73 asteeseen. Sen jälkeen pidetään vielä puolisen tuntia siinä samassa ja aloitetaan ulos mäskäys. Paljon on ollut Homebred Discordissa keskustelua myös siitä, että miten kuivaa ton dekoktion pitäisi olla. Osa tuntuu ihan paistavan sitä hyvin pienellä vesimäärällä. Tämä logiikka on nyt lähtenyt siitä, että Budvarin webinaarissa maltaiden ja vierteen suhde oli about 50-50. Ja kuten mä kuvittelisin, että miten tää on aikoinaan tehty, niin maltaita tuskin on siivilöity pois sieltä vierteen seasta ja paistettu kuivana. No miten nämä määrät saadaan sitten täsmäämään on, että Brewfatherista käydään katsomassa mash volume kohta, joka syötetään laskurin total volume kohtaan. Laitetaan starttilämpötilaksi se lämpötila, missä mäski on, minkä sekaan se dekoktio tullaan kaatamaan kiehuvasta, ja target lämpötilaksi se, mikä sen halutaan olla niiden mäskin ja dekoktion yhdistämisen jälkeen. Sieltä saadaan arvo, mitä noudattamalla lämmöt pitäisi kutakuinkin täsmätä, kun dekoktio ja mäski yhdistetään. Miksi tämä dekoktio tehdään, niin uskomus on, että tästä saadaan maltaista kaikki maku irti. Solurakenne avautuu tuossa 100 asteessa keittäessä ja sieltä tulee kaikki hyvät
tavarat ulos. Se mikä pitää huomata, niin tehot todennäköisesti paranee myös, eli tässäkin tapauksessa mulla taisi olla 90% luokkaa tehot. Mitä muuta siitä tulee? Varmaan Maillardin reaktiota, eli ruskistetaan ikään kuin vierrettä ja ehkä jotain karamellisointia siellä tapahtuu ja jonkun lähteen mukaan vaahdon pysyvyys paranee myös. Suosittelen muistamaan myös, että tässä lotrataan kiehuvilla nesteillä ja palovammat on hyvinkin todennäköisiä, jos nestettä päätyy iholle. Joten riittävää huolellisuutta ja rauhallisuutta kaikissa liikkeissä. Ei pudotella mäskiä liian korkeata tai tehdä muuta tyhmää. Kuten tuosta aikataulusta näkyy, tämä on huomattavasti työlämpi kuin tavanomainen mäskäys, mutta tavallaan ihan kivaa koittaa uusia tapoja. Tässä tupladekoktiossa mulla meni 3 tuntia kaiken kaikkiaan, jonka jälkeen sitten ruvettiin vasta keittelemään. Yksi huomio myös, että koska keittolevyt vaatii yleensä sen oman 16 ampeerin sulakkeen, niin panotilaan pitäisi tulla 2 16 ampeerin sulakkeella varustettua pistorasiaa toinen kattilalle ja toinen liedelle. Ehkä kolmas vielä huuhteluveden lämmittäjälle. Yksi vinkki kans, mitä Budvarin webinaarissa oli, että ne tekevät kuuman puolen hapettamista, jolla ne säätävät sen värin. En tiedä, tuntui vähän hassulta ajatukselta, mutta mä nyt oon tässä lotraillut kans tätä vähän enemmän kuin tavanomaisesti. Katsotaan, tuleeko mitään vaikutusta. Mitään referenssiä mulle ei oo, kun ekaa kertaa käytän muutenkin tätä mallasta. Mut katsotaan, tuleeko jotain hapettumisen makuja tai jotain vastaavia. Toivotaan, että ei. Ainakaan negatiiviselle tavalla. Sitten vaan mallaskoria ilmaan ja aloitellaan taas huuhtelut. Tänä talvena mä oon hankkinut tuollaisen steam condenserin, koska mun seinät ja katto yleensä panopäivänä itkee, niin ehkä tällä pystyy välttämään jonkin verran kosteuden siirtymistä rakenteisiin. Sen mitä toi on myös antanut on DMS:n tuoksun erottaminen. Oli mallas kuin mallas, niin tuntuu, että se neste mikä tuosta laitteesta tulee, haisee kyllä niin voimakkaasti DMS:lle, että on ottanut tavaksi kyllä pidemmät keitot kuin aiemmin. Koska maltaista mulla ei ole kokemusta, mä keittelin vielä 2 tuntia kaiken varuiksi ihan vaan sillä lähtökohdalla, että saadaan varmuudella kaikki DMS pois, koska nyt on kyseessä kisaolut. Koska kyseessä on tsekkiläinen smashi pilsu, ainoa humala mitä tänne menee on Sads. Oluen men jäähdytän ensin 70 asteen immersiojäähdyttimellä, että saatais kutakuinkin pysäytettyä alfahappojen isomerisoituminen ja sitä myötä katkeroiden liiallinen muodostuminen. Lopuksi vierteen mä siirrän käymisastioihin vastavirtausjäähyllä. Nämä oluet tullaan käyttämään siellä 10 asteen hujakoilla, niin vastavirtausjäähyllä lämmöt saa laskettua melko nopeasti alas. Tehot mulla tuli tässä kutakuinkin 90% luokkaa, eli vierteistä tuli tyyliin sen nähden hivenen liian vahvaa. En nyt ruvennut tässä vaiheessa kuitenkaan vedellä lotraamaan, täytyy käymisen jälkeen miettiä, pitääkö kisaoluille tehdä jotain. Laagerissa rikkiongelmista mä oon päässyt eroon, kun mä oon alkanut lisäämään erillistä happea suoraan pullosta. Laagerit tartti ilmeisesti sen 12 ppm happea, johon pitäisi päästä sillä, että minuutin verran päästellään 1 litra per minuutti happea tollaisen kiven kautta. Mulla nyt on tapana laittaa vähän parikin minuuttia varmuuden vuoksi, ei kai tällaisissa oluissa voi liikaakaan hapettaa tässä vaiheessa. Hiivana mä käytän ylivoimasta Y-Yeastin Pilsner Urgel-hiivaa, joka on tehty starterin kautta. Tavoitteellisena solumääränä mulla on 1000 miljardia solua, joka on jaettu näihin 2 astiaan. Määrät on laskettu suoraan Brewfatherin laskimella. Starterin mä teen 2 vaiheessa, joista toinen erä oli 5 litran kokoinen. Hiivauksen jälkeen pillerit astioihin, kannet päälle ja astiat jääkaappiin. Vähän 2 tuntia meni, että tajusin, että mä unohdin laittaa kokonaan blow-off-letkut kiinni, sun muut kannen noi kierrättävät osat. No sotkulta säästyttiin kuitenkin tällä kertaa. Kiitoksia, että katsoitte jakson. Seuraava jakso tulee olemaan kyseisen tavaran käymisestä ja astioinnista. Ja mahdollisesti, jos kilpailutulokset on saatu, niin niiden analysointi ja oluen maistelu. Ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Panemisiin!